On hänen yhteistyöt ja Keinonen 47-vuotias alumiinisahuri Mämmästä. Ja näin lähdetään menemään tätä lähtöä ja otetaan täältä sitten vielä 36 numerolla ajava Joona Lauri, 18-vuotias opiskelija Äettästä ja Enset Oy on Joonan kyydissä mukana ja näin lähdetään sitten seuraamaan tätä lähtöä 246. Oi, sieltä tulee sitten, mikähän se... Katsotaan tuo numero vielä. 35 tässä kumminkin Kurri, sitten on 31 Nieminen, 36 Lauri, 30 ja tuli 32 numerolla muuten Keinonen. No joo, Keinonen kyllä oli lähellä mennä lähtee kiipojen teille Keinosen ajoksi, mutta ei mitään, pystyy pitämään ajokin jollain lailla hanskassa ja takaisin radalle. Joni Kurri, Hämeenkyrö, J.K. Hormisaneeraus Volvolla pommittaa kärkipaikalla, tulee tänne Torninmäelle ensimmäisenä ja leveällä linjalla keinuttaa Volvoa ruutulipulle ja menee semifinaaleihin ja välieri menee 31-36 eli Nieminen ja Joona ja loput kuljettajat nähdään sitten keräilyssä. Sieltä Jorma Keinonenkin tulee ruutulipulle. Seuraava lähtö eli 6. alkuerän lähtö on mukana kuorma-auton kuljettaja Viialassa Simo, äiti Sanni, iskä Pasi, Taloskadun ja Pro Tekniikka on hänen yhteistyökumppaninsa numero 40. Viita hakee ihan omia uria, menee ihan omilla teillä. Miehet, jotka kulkevat omia teitä, toteaa Viita ja katsotaan nyt sitten, tuohan nyt oli ratalinjan ulkopuolella ajamista. Täältä tulee ryhmä kuitenkin Torninmäelle 42, Rane Väyrynen Amdiksilla kärjessä 4 Törmä kakkosena 39, Salvas kolmantena ja hänen takanaan 43 numerolla Kalle Naskali konepointillaan ja 37 Alakormula ja sitten 40 tosiaan ei oli Viita, Jurvan kuljettaja. Katsotaan heittääkö Viita varikkoalueelle, kyllä vaan. Sen näköiset otteet oli tuossa ajamisessa. Kun Rane tulee täältä, Nokian kuljettaja Amdiksillaan painelee suoraan semifinaaleihin tällä lähdöllä ja näin. Rauno Rane Väyrynen ruutulipulla ja sitten välieriin menevät 44 Törmä sekä 39 Salvas. Ja näin keräilyssä nähdään 43 Naskalin 37 Korpula.